should eat right. Sometimes I'll sleep, sometimes it's not for days. And the people I meet, they always go the separate ways. Ja tangossa toisensa kohtaa. Se on tanssia ihmisten, tanssia jumalten. Mä olen täydellinen nainen, kanssa täydellisen lapsen. Muistakaa hymyillä jalkin allisea tästä kaikesta. So go on. Underestimate the importance of body language. The men up there don't like a lot of blabber. They think a girl who gossips is a